Päällikkö Mika Akkanen. Joulurauhan perinne ulottuu aina 1300-luvulle saakka. Perinne on muualla maailmalla hiipunut, mutta Turussa se on jatkunut lähes katkeamattomana. Nykymuodossaan joulurauha on julistettu 1900-luvun alkupuolelta lähtien. Välkommen till det gamla stortorget Åbo där vi... Meillä on vieraana täällä jouluisella patiollamme kirjailijatoimittaja Kimmo Oksanen sekä monitoiminainen Maarita Tukiainen ja kirkkoherra Harri Henttinen liittyy iloiseen joukkoomme, kunhan vaan jouluhartaudesta ehtii. No niin, kunhan vaan jouluhartaudesta ehtimästä varmaan tekee Itse vähän venyt. Itse se on sitten, onko se Helsinkiin? Lähteekö se mukaan sitten Maikkarille? Tai tonne siis... Maikkarille kuten... Eiku missä se yleensä? Maikkarilla YTV1. Ei no, mutta siis vierekkäin on siellä Ilmalassa, jos se kerran se oikeesti sinne menee. Silloin vähän kyllä. Se on kesän pitää. Se varmaan menee. Harri varmaan ilmoittanut, että joo, tunnin kestää jouluhartaus. Itse vedetään sitä. Missä Yle Ykkönen kuvataan? Voi kuvata missä vaan, mutta jos studio tällä hetkellä on, niin Joulun paikkia Paavo, eikö teillä ollut joulu äsken? Kuule, sä voit... Joo. Nyt puuttuu hyvä ja huomasi. Koko tarjotin puuttuu siltä. no, tavallisesti Rasolille on joku kuorrutus. Hyvä, että joku reagoi. Ne oli hyvä, että ihmiset sen... Ai semmonen tarkoitin. No olipa hyvä, että tuli puheeksi. Jarkko saa mätiä. Yes. Minä unohdan sen tonne. Ja hillosipuleen. Niin, ja sinne Lauri saa hillosipuleen. Kauas Jarkko syönyt. Voi nauketa, että meinasin unohtaa. Mulla on sellainen pää, ettei siihen voi luottaa. No, mistä? Täällä on nyt lohta lisää, jos haluaa. Mulla niinku lähti tosta. Etkä tarvinnut mulle ollenkaan ja sitten se on nyt tuolla sovitellut. No ei siinä tarvitse jäädä siihen. Se on. Tässä on Antti Mattila, joka nyt laulaa nyt Likku Markun kanssa samoissa piireissä. On samoin ikäisiä. Koska ei kuitenkaan puolestaan syö, niin tuoda tästä valmiiksi. Yritti vähän hampatusta, mutta ei siinä onnistu. Ja Markku. Niin ainakin liikkuneiden Mattilan seurustella noin karkeasta. Ei vaan siis toi Anne ja mikä sen sisko on, se kanssa laulaa. Ai joo, mutta Kari. Ei, sehän on vanha täti, mutta nämä on tämmöisiä markkunikäisiä. Tää oli vähän Nuorempi nuorempi toinen Kormeasta. Nää on Karviasta ja nää liikkuu kato samaan aikaan siellä Kantaanpään ravintoloissa kuin Markkukin. Mä olin pihalla, koska mä tänään aikahan mä Sulla on sellainen tilanne. Nyt sulla ei ole työkalu. Mä vein kato ihan itse pois. Niin pelkkä lautanen ja tässä on Mä vein ne molemmat, sori. Mä auto. Onko se just Kuulen, se on tilanne sekin vähän auki. Ei kun iska on Mä vein ne molemmat. Ja Petra. onko siellä kinkkupuoli on vielä mereen? Kuulostaako tutulta? Se oli oma aloitteinen. Joo. Jaakko kinkku. Kiitos. Kiitos. Otatko? Joo, otatko sinne?
Kaksi oli kyllä niin. Taas koko ajan. Täällä on kasvu. Tiedän. Äsken nähtiin pätkä Akselista, Joo, josta tästä Robin kävi tettäkin meillä. yllättämässä ja terveisiä. Kalatella niin jälkeen. Hyvää joulua Akselille täältä ja mahdollisimman niin kuin yksinkertaisessa perusmuodossa semmoisessa, että erää tavalla niin kuin koskettaa niitä ihmisen sisimpiä tarpeita, tunteita, kysymyksiä. Ja silloin mun mielestä se koskettaa. Siinä ennen tilaisuuden alkua juttelin ihmisten kanssa ja mitä siinä on ollut, niin kovasti oli semmoista niin kuin joulun odottamista ja meillä oli taas kirkko todella täynnä. Että se on oikein semmoinen niin kuin semmoinen perinteinen tämä jouluaatto. Ei liian vaikeasti, ei liian teoreettisesti, vaan hyvin sanotaan lapsen kaltaisesti. Että mä puhuinkin tuolla kirkossa siitä, että kun mulla oli sellainen pieni Erkka-tyttö, niin alussa sytyttämässä adventtikynttilöitä, mä sanoin, että toivottavasti mekin ollaan lapsen kaltaisia. Niin kuin Raamatussa sanotaan, että lapsen kaltaisesti on Jumalan valtakunta. Että mitä enemmän lapsen kaltaisesti kirkko puhuu, esittää asioita, sitä enemmän se koskettaa ihmisiä. Ei liian viisaita. Ja Tuve Jansson on sanonut, että mitä pienempi on, sitä isompi joulu tulee. Niin se vähän niin pätee tähän. Niin ja allekirjoitatko tämän juuri tämän lapsen kaltaisesti? Ja lapsille kun kerrotaan, niin ajattelen niin, että jos ihminen katsoo elämää niin lapsi ihmetellen ja niin kuin jotenkin näkee kaiken sen kauneuden, mitä on, niin siitä saa paljon enemmän. Osataanko me, Kimmo, katsoa maailmaa nykyään tällä tavalla? Kaikki osaa, kun olisi vaan aikaa rauhoittua täältä. Olisi mahdollista. Niin. Kato vain. Taivaan valoton, Petteri vois nenässään alan tuoda pimeään. Petteri siitä asti, pukaputki kirkkoen, jotta sen vie muisasti, luokse lasten kilttien. Luokse lasten kilttiä, mikä on taivaan valoton. Petteri vois nenässään. Ja sitten ne kahvia täällä saa pyöräisten korjata. Mua ei kahvina nykyään valta. Sä voisit tuoda sulle kaikki. No. Se on niinku se idea, eikä hakea itselleen. Niin sä kyllä sanoit silleen, että hae ensimmäinen. Niin. Päivi siitä. Sä oot niinku tonttu, joka tarjoilee siellä. Sä oot ihan tonttua, eikö sä et saa ajatella. Tonttujen jouluyö. Ajattele, mitä sanot, et sano mitä ajat. Soitit Samu, onko se tonttu joulujen nimet? On. Mikä? Voi tullut. Tonttujen joulujen. Kyllä. Eikö se hauska juttu? Onko tarpeeksi kerralla? No niin. Sitten arvoitte pudota mitään, jos on sellaista. Tai mitä tahansa siinä on. Päällimmäinen. Oho, kiitos. Olisitko pettynyt, jos se olisi? Ei, se olisi miellyttävä yllätys. Mut mä vedin sen aika tolleen isosti pakattu. Yhden Kiitos. 1,5 gramman, tiedätkö? Niitä laitetaan tällä kummallisen kokoisia. Sakke. Hei, laitetaan se näkymättömille tää teksti. Mitä saineita sä sait? Näkymättömille. Mä Mä sain jauhe oraaliliuosta varten. Mäkin sain. Oi. 1,5 gramman paketti. Mä sain korvikset ja... Katsos. Minä arvasin. Tuossa näytetään. Taas sulta. Aukossa tuolla toisessa päässä on nyt kasvi ja siellä saksa. Onko ne kaikki lahjat sulta? Käytkö hakemassa? Mikä sulla on, Lauri, kädessä? Mä vähän mietin samaa. Äiti, nyt mä sain Mikä se on? keittiöpyyhke. Anteeksi. Okei. Hauska. Tommonen... Mikä se on? Tää on Koiramäen keittiö. Ihan elämät vuonna vuosina. Full open. Siinä on sakset. Mikä se on? Kenkälusikko. Ai joo, näkökenttään semmonen täplä. Joo, se on Poikkiviivan tai semmoinen. Mä ajattelin, että mätsäisi tähän teidän... meidän väliin. Okei, musta tuntuu, että purkki on valtu. Kiitoksia. Itse oli kutonua saada. En mä Miten se avataan? Niitä oli tämmöiset. Jos nää. Saanko mä mietin vähän? Samaa. Mm. Samaan kanssa. Samaa. Ja tää on.
Hyvä. Noita oli siis olemassa semmonen mattokin.